Mitä on aito ihmisyys? Miten voisimme löytää syvimmän identiteettimme, rohkeutemme, viisautemme, elämän ilomme? Mikä olisi arvokkaampaa kuin yhdessä samanhenkisten kanssa pysähtyä oman ihmisyytensä ääreen? Mun sydämellä on jo vuosia ollut unelma koota ihmisiä tänne meidän kotitilallemme Lindnesiin. Ihmisiä oman ihmisyytensä ääreen. Ja nyt se vihdoin toteutuu Lindnes-dialogin nimellä. Lindnes-dialogi koostuu luennosta ja keskustelusta Tommi Helsteenin johdolla. Uusi, inhimillistä kasvua ja elämää keskeisesti koskeva teema jokaisessa tilaisuudessa. Lindnes-dialogi 8 kertaa vuoden 2012 aikana. Vaikka valo olisi kuinka heikkoa, se on aina pimeyttä voimakkaampi. Sytytä pimeyteen kynttilä, jos et usko.